Hei vaan kaikille ja tervetuloa mun kanavalle. Mä oon tänään tosi innoissani, niin mä saan esitellä teille mun uusimman Michael Korsin laukun. Mä ostin sen vähäkäytettynä tuommoisesta Lux-merkkien käyttäjäryhmästä ja se oli tosiaan ihan uutta vastaava. Ja mä oon sitä kattellut itse asiassa eBayssä aika kauan, mutta Suomeen postikulut on ollut niin isot, niin mä ajattelin, että no katsotaan, jos Suomesta löytyisi. Ja jes, mä löysin sen. Ja nyt mä ajattelin vähän näyttää teille, että mitä kaikkea sinne. Mä oon saanut mahtua. Mä pistin sinne vähän tavaraa siltä kantilta, että jos se vaikka ottaisi baariin keikalle tai jotain, että mitä sinne mahtuisi. Eli käydään katsoa, minkälaista laukusta on kyse. Elikkä Michael Korsin Selmasta. Tää on super ihana. Siis mä tykkään tästä. Tää oli joku Stardust tai joku vastaava tää kuosi. Eli se on ihan perus Selma medium koko. Ja täällä jo näkyykin tää ihana crossbody. Se menee ihan reilusti tuohon vyötärölle noin. Ei mitenkään epämukava, se on tällä hetkellä nyt pisimmillään. Täällä montakos täällä nyt on näitä? 1, 2, 3, 4, 5. On niin, että sitä voi saada pienemmäksi. Mutta lähdetään käymään läpi laukkua. Laukku on siis nahkaa. Ja siinä on sitten tommosia kivoja koristeita tuolla sivussa. Ja tuolla on sitten Michael Korsin logo-osa on tuossa ylhäällä. Ja mä niin tykkään näistä väreistä, että on siis niin upea laukku. Ja käydään katsomaan, mitä täällä on. Eli ihan perus vetoketjusuljenta, niin kuin kaikissa Selmoissa. Ja mä näytän nyt teille, mulla on täällä tosi paljon tavaraa, että mä katsoin, että tää puhelin Samsung Galaxy S7kin menisi sinne, mutta kun mä nyt sillä kuvaan, niin en mä tietenkään laita. Elikkäs mun Tangle Teaser. Aivan ihana mun hiuksille. Sitten mulla on täällä tällaista vahaa, jonka mä oon ostanut Ecosopista muistaakseni. Tosi hyvää vahaa. En tosin oo maistanut, mutta hiuksille se on tosi makeeta. Sitten mulla on Tresemmein lakkaa tämmönen matkakoko ja se on nelos pitoluokkaa, eli se todella pitää. No okei, mynttonit alkaa loppumaan, mutta edelleenkin niitä löytyy. Sitten mulla on Blistexin medilippiä. Tätä mä tykkään käyttää nyt, kun talvi lähestyy ja rupeaa huulet kuivaan eri tavalla. No sitten mahtuu tää mun jumalattoman iso lompakko. Mä ihmettelin, mä olin ihan varma, että tää ei sovi tänne, mutta se sopii. Ihan mahtavaa. Sitten mulla on täällä tämmönen pieni meikkilaukku tai pussukka. Niin siellä on muutama särkylääke. Joo, toistakin laatua. Sitten mulla on Benefitin Pore. Tää on primeria. Että sitä voi käyttää ihan, no te tiedätte naiset, miten primeria käytetään. Ja samaten mulla on sitten Benefitin Fake Up numerossa Light. Mitenkäs töihin tähän tonne? Tätä mulla on nytkin silmien alla pikkusen. No, kynsileikkurit on toisessa laukussa, mutta kynsiviila. Ihan vaan kaiken varalta. Sitten mulla on Christian Diorin tällaista punaista huulipunaa. Pikkusen liian vaaleita mulle, mutta pidetään se nyt siellä. Ei se nyt ole niin kamalaa. Saa vähän väriä kuitenkin sitten huuliin, jos haluaa. Ja sitten täällä on tietenkin Michael Korsin tapaan, niin mä oon pannut mun avaimet tähän. Tähän avainpidikkeeseen. Mä voisin nyt ottaa ne pois sieltä. Niin. Päästään tänne sisälle. Eli tuolla näkyy. Täällä on tää perus vetoketjullinen osa.
tuolla. Ja siellä, siellä mulla ei ole mitään. Se on ihan tyhjä. Ja sitten täällä on täällä toisella puolella. On ihan tämmönen avotasku, missä mulla oli tuo mynttoni ja niin, en mä tiedä. Tää on niin makea, että mä voisin vaan pidellä tätä tässä käsissä ja ihmetellä tätä ihanuutta. Että mä oon jotenkin ajatellut, että mä kyllä haluaisin tätä. Samalla kun mä selostan, niin mä näytän tän ihanan pussin. Niin, ajatellut, että Selman voisi ottaa isompana kokonakin, kun mä tykkään Selman muodosta. Se on niin kuin jotenkin kiva, niin voisi käyttää sitten vähän useammin, kun tota ihan ehkä joka päivä tuu käytettyä, kun se on niin juhlava, eikä malta. Mutta siinä oli mun video tällä kertaa. Toivottavasti nautitte, peukuttakaa, tilaa mun kanava, eli jos se punainen tilausnäppäin on vielä siinä, niin paina sitä niin, että se muuttuu harmaaksi. Ja mä lisäilen tänne vlogeja. No, sit mulle saa ehdottaa, että onko jotain muitakin kuin laukkuja. No, edelleen niitä huiveja löytyy, mutta mä en vielä tiedä, miten mä niistä tekisin jonkun sopivan videon. Ja niin, mä oon avoin ehdotuksille ja jos mä joskus teen jotain vlogia, niin kertokaa, mitä te haluatte kuulla musta. Ja tosiaan, niin hyvää päivänjatkoa kaikille ja jakakaa kanavan linkkiä kavereille. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!